Osaajatarpeet oikeastaan keskittyy tuonne web-devaus-puolelle eli koodauspuolelle ja haetaan sekä frontend- että backend-osaajia, eli käyttöliittymäkoodareita ja sitten integraatio-osaajia. Kokonaisuudessaan, kun ensi kerran kuultiin ohjelmasta, niin noin 2 kuukautta niin meillä oli kandidaatit töissä meillä. Eli maaliskuun alussa oli yhteydenotto meidän suuntaan ohjelmaan liittyen, pari viikkoa siitä ensimmäiset haastattelut. Huhtikuussa kandidaatit oli valittu ja aloitus olikin jo sitten toukokuussa. Aika tarkkaan käytiin läpi meidän osaajatarpeet ennen koulutusta ja kandidaattivalintaa. Eli yhteisymmärryksessä käytiin kandidaatteja läpi Sarasen kanssa ja siellä sitten valittiin haastateltavat henkilöt. Ja meillä on tapana yleensä teetätyttää tämmöinen ohjelmointitesti myös, mikä sitten niin kuin kuvaa hyvin sitä osaamispohjaa, mitä meillä vaaditaan. En usko, että se on yhdellekään yritykselle se poissulkeva syy lähteä mukaan tämmöiseen koulutukseen. Ihan kohtuullinen verrattaessa tästä saatu hyöty ehdottomasti. Kyllä, eli noudatetaan myös tämän tyyppisissä koulutusohjelmissa ihan meidän normaalia rekrytointiprosessia, eli haastattelun lisäksi teetätytetään tämmöinen etänä tehtävä ohjelmointitesti, mikä sitten aika hyvin kertoo siitä pohjaosaamisesta. Et siinä mielessä niin rekrytointiprosessi ei eroa eri kanavissa. Ehdottomasti, eli taas yksi uusi rekrykanava ja me ollaan oltu ainakin täysin tyytyväisiä ihan jokainen kerta, kun on oltu näissä mukana. Ja joka kerta ollaan löydetty meille uusia työntekijöitä. No oikeastaan, että kannattaa suhtautua näihin samalla vakavuudella kuin mihin tahansa rekrytointiin. Eli perehdytys ihan vähintäänkin samalla kaavalla kuin muillekin työntekijöille. Pyritään ottamaan henkilöitä mukaan kaikkeen, mitä yrityksessä tapahtuu. Niin saa myös henkilöt itse sitten mahdollisimman realistisen kuvan, että mitä se työnteko yrityksessä on ja toimialalla ylipäätänsä.